Tervetuloa meidän kotiin. Tää meidän koti on 63-neliöinen kämppä. Mä en tiedä, onko se iso vai pieni, mutta mun mielestä se on jo pieni, tarvitsisi vähän isompi. Ja tässä meidän ulko-oven vastapäätä heti on vaatehuone. Se näyttää täältä. Siellä ei ole yhtään vaatetta, siellä on vaan rojua. Sattuneesta syystä, en tiedä miksi. Ehkä, enempää ei ehkä katsota sinne. Ja sitten heti tässä eteisessä on tämmönen maatto. Vau, wow. Onko hieno? On. Ja sitten se on vauvan nurkkaa, tässä on vauva kaksi koppaa. Ja vauva huutaa tällä hetkellä. Kaikki done. Vauvalla kaikki hyvin. Mutta siis tässä on tämmönen hieno taulu eteisessä. Ja tässä on sitten vaatakit siis. Tälleen, tuolla on kengät. Ja tuolla on siis meidän roskis. Se pitää... Mä voin jatkaa. Minä jatkan. Eikö minä? Täällä on tällaista turhaa roinaa tosi paljon. En tiedä miksi, mutta siellä sattuu vaan olemaan. Ja tuolla on hatut. Ja mennään sitten eteisestä eteenpäin. Eteisestä mennään eteenpäin, niin tästä heti avautuu tällainen luksuslukaali. Täällä on kuitenkin makuuhuone. Me voidaan kohta esitellä se. Ja tässä on olohuone. Ja sitten talon sydän. Onks makuuhuone vai keittiö? Talon sydän. Mutta kuitenkin tässä on keittiö. Näin. Ja sitten tässä on heti vessassa. Ja vessasta puhe olla. Niin. Ja vessanpöntön kansi kiinni. Mutta on silleen ihan aika tilava. En mä tiedä, näyttääkö se tästä pienemmältä, mitä se on. Vessasta pääsee suoraan meidän makuuhuoneeseen. Ja tässä on Iisakin sänky heti ensimmäisenä. Täällä on vähän pieni. Tää ei kyllä ensin, siis tässä on lipasto. Miks tää kaappi? Joo. Tässä me säädetään se turhaa roinaa ja tässä on Ritaan osti nyt kaksi taulua. On hienoa joo. Iisakin sänkystä on meidän sänky. Mistä jakkara. Toi Nalle muuten mä sain sen 1-vuotiaana. Ja se nyt se on Iisakin. Ja noita lamppuja me ollaan vieläkään saatu vaihdettua. Ei maha mitään. Niin. Ja tässä on mun hieno kaktu. Ei ku... Ei tää kaktusta. Aloe vera kukka. Siis onks se se? Makuuhuone, olohuone ja sitten tulee keittiö. Siitä löytyy kasvi ja ruokapöytä. Sä oot huono kuvaamaan. Enkä ole, mä kuvaan silleen niinku mä haluaisin itse katsoa näitä videoita. Mutta ettei noin edes näkynyt. No näkyy. Kuvaisin tälleen näkynyt vaan. Parisuhde Riita pois. Ja tervetuloa meidän keittiöön, eli Ritan valtakuntaan. No ei oikeesti. Tässä heti ensimmäisenä on tämmönen hieno. No tälleen kuitenkin, tässä on Ritan kukka. Elä koske siihen. Pääsee keittiöön niin näkymään tästä, ketään ruokapöydä. Siinäkin on kukka ja tälleen perus. Ja tämä on tämä Ritaani. Ritan valtakuntaa, eli näihin mä saisin hipastakkaan jostain syystä. Ja tässä on tää, mikä tää on? Tää. Älä näytä sitä. Ei, Jaakob. Riita poikki. Tää on maustekaappi, siellä on paljon mausteita ja tälleen perus uuni, hella. Tietä olen käyttänyt tosi monta kertaa. Yhden kerran. Tässä on roskikset. Tälleen. Lavaari. Onks tää vaan tyhmä sitten? Ihan tosi hyvä. Tää on lautaset tälleen perus. Tässä on kuivauskaappi. Eiks tää kuivauskaappi? Missä mä yritin. En mä tiedä. Joo missä. Joo. Mitä mä jo esittelin? En mä tiedä keittiöstä mitään. Sen täällä on kupit. Astianpesukoneella pyörii just tällä hetkellä. Kiintoisaa. Jatketaan olohuoneeseen. Palataan asiaan. Pitäisikö mun hakea lakivideoita? Joo, ei. Tästä päästään suoraan keittiöön. Eikö seinän toisella puolella olohuone keittiö? Mitä vitsiä? Keskimmäisenä huoneena löytyy olohuone, eli päähuone, mun lempparipaikka. Tästä heti ensimmäisenä on tämmöset lyhdyt. Ja sitten löytyy, tai Jyskistä ostettu tämmönen lipasto, peili. Mistä peili on ostettu? Ikeasta. Ikeasta, joo. Ja... Joo. Ei tästä kun kävelee suoraan jatkaa, niin täältä löytyy parveke. Joka on ihan vaiheesta levelle mitään tehty, meidän pitäisi laittaa tää kokonaan kuntoon. Ja tossa menee sit johto, joka on vaiheessa.
Joo, se on vähän vaiheessa. Ja tästä löytyy tämmönen... Mikä kukka tää on? Kukka. Se on minä kukka tii. Semmonen. Ja täällä löytyy Ritan viidakko, tuu tänne. Tässä on kans tämmönen kukka ja sitten tässä on tämmönen lauta, joka on ihan täynnä kukkia. Ihan täynnä niinku näette. Siinä on kaksi kukkaa. Tässä on yksi kukka kans. Ja... Joo joo. Sitten tässä on tämmönen rottingituoli, onks tää? Kyllä. Miten mä muistin? Tässä on telttari, josta me katsotaan Netflixiä. Joo. Ja suora aasisiltana siitä, että täällä istutaan. Katsotaan Netflixiä Iisakin kanssa. Tässä on myös tämmösiä kukkaruukkukynttilöitä. Ja me ritaankaan joka... Ja tää sohva oli kyllä hyvä löytö. Tää on tämmönen ruskea nahkasohva. On tosi pehmeä ja tällä... hyvä makoilla siinä monta tuntia putkeen. Tällainen meidän kämppä oli. Otettiin ihan super nopeasti tää asunto, joka oli niin hyvä tuuri, että me saatiin tällainen. Ja me ei edes käyty katsoa tää asuntoa ennen kuin me muutettiin tänne. Et me otettiin ihan riskillä tää kämppä. Me vaan toivottiin, että tää on hyvä. Tässä tää olohuone tälleen niinku kauempaa kuvattuna. Tai tälleen siististi kuvattuna, en mä tiedä. Heilun noin paljon. Miksi sä pilasit koko videon? Tuli hyvä. Joo. Kiitos kaikille, jotka katsoitte meidän asunnon esittelyvideon. Tätä on toivottu ihan tosi paljon meiltä. Ja me vaan laitettiin kamera päälle ja kuvattiin tämä meidän asunto tällä rennolla otteella. Me ei mietitty liikaa. Mutta toivottavasti tykkäsitte tästä. Pistäkää peukkuu. Joo, ja pistäkää meidän kanava tilaukseen, jos haluatte nähdä jatkossa meitä videoita ja kommenttia, mitä mieltä olitte videosta. Joo. Mutta jes, moikkaa!